Elvis hengissä Helsinkiin! Tervetuloa Kuukauden Carpenteri ja tällä kertaa onkin todellinen John Carpenter outolintu käsittelyssä, nimittäin Elvis vuodelta 1979 ja tämähän oli John Carpenterin toinen ja viimeinen televisiotuotanto sitten. Ja tää on todellakin John Carpenterin tuotannossa kohtalaisen tämmönen outolintufilmi, koska niinku tämä ei ole science fictionia, tämä ei sisällä toimintakohtauksia, tämä ei sisällä kauhukohtauksia, tämä ei sisällä Dean Cundin kuvausta, eikä tämä sisällä myöskään John Carpenterin syntikkas korea, vaan tämä on ihan puhdas tämmönen biografia-elokuva erään varsin kuuluisan amerikkalaisen laulaja, kitaristi, herrasmiehen urasta sitten, joo. Tää oli semmonen elokuva, mitä minä en ollut aikaisemmin nähnyt ennen tätä videoa, kun lähdin tekemään. Ja mä veikkaisin, että monet, vaikka on John Carpenter-faneja, niin saattaa olla tämä elokuva semmonen, että on jäänyt näkemättä. Eli elokuva alkaa niin kuin Elviksen comeback-keikasta, oliko se sitten 69 vuonna, ja Elvis on siellä vähän paskat housus, että onko hänellä taito vielä talleessaan, nimittäin hän on ollut tätä ennen 10 vuotta about niin kuin pois parrasvaloista. Eri näistä syistä johtuen, ja sitten tekee Las Vegasissa paluuta ja kaikennäköisiä vainoharhaisuusoireita. Hän luulee, että joku meinaa tappaa sen sitten vähän niin kuin Lee Harvey Oswald, kun ampui Kennedy, niin sitä se pelkää tällä. Ja tässä tulee se kuuluisa kohtaus, missä Elvis ampuu television hotellihuoneessaan sitten jo. No, tästä sitten lähdetään takaumien myötä sitten niin kuin kertomaan Elviksen urasta ja niin kuin elämästä yleensä. Lähdetään ihan lapsuudesta siitä, miten se varttuja sai kitaran lahjaksi ja siitä sitten niin kuin siirrytään sinne, onko se 50-luvun ihan alkuun sitten, kun Elvis pääsee äänittelemään lauluja ja sitten niitä soitetaan radioissa ja se onkin niinku yhdessä yössä se on sitten semmonen niinku koko Amerikan sitten suosikkipoika. Tämä maalaa kuvan Elviksestä sellainen kohtalaisen tällainen syrjään vetäytyvänä ja ujona poikana ja poikana, joka oli hirveän sellainen mamman poika, tykkäs rakasti äitiänsä hirveästi. Tää oli siinä mielessä hyvä niin kuin elokuva meikäläisellä, koska siis mä en tiedä Elviksen elämästä yhtään mitään. Mua nyt ei vittu sillä kauheasti kiinnosta mikään Elvis-homma. Siinä mielessä tosiaan tää oli otollinen tai antoisa elokuva, että nyt opin tosi paljon kaikkea Elviksen elämästä, kuten esimerkiksi se, että Elvis kävi Intissä, vaikka se oli jo niinku semmonen, hotshot. Eli mä luulen, että sen ei olisi varmaan tarvinnut mennä Intiin, että se olisi varmaan pystynyt sen junailemaan sillä lailla, että joo mä soitan kitaraa tällä ja vittu, mulla on vitusti rahaa, että USA-armeija ei tarvi mua. Mutta kävi Intissä ja sitten palveli Saksassa sitten armeija-aikansa silloin joskus 50-luvun puolivälistä. Ja siellä sitten tapas Priscilla Presleyn eli tulevan vaimonsa sitten. Ja siinähän oli se hassu juttu, että Priscilla taisi olla 14-vuotias ja Elvis oli 21-vuotias, kun sitten Elvis soitti Priscillan äijälle sinne Saksaan, joka oli joku lutti siellä Army Baseissa, että en mä osaa Elvistä matkita. Soitti sille kuitenkin, että että vittu sun tytär on vittu hyvä ja mä haluan kutsua sen asuun mun tykös tänne Gracelandiin, eli tää kartano, minkä se osti, että pidän kyllä huolta, että teidän tytär käy koulussa ja näin. Ja ihme, kyllä tää äijä sitten suostui siihen, että ajat oli todellakin erilaiset. Mä vähän epäilen, että nykyään tämmönen ei ihan onnistuisi, että se on alaikäinen tytär. Joo, totta kai joku tämmönen poplaulaja sitten kysyy, että voiko se tulla asuun, niin joo, ilman muuta. Tässä elokuvassa Priscillaa esittää Season Hubley, eli tää nainen, joka on nähty muun muassa Kurt Russellin kanssa sitten esimerkiksi Escape from New Yorkissa. Hänellä on tosi pieni rooli siinä, mutta anyways, tämän elokuvan kuvauksessa he tapasivat sitten Kurt Russellin kanssa ja sitten menivät myöhemmin naimisiin, että siinä mielessä tämä on ainakin Kurt Russellin uralla ja elämässä merkittävä elokuva sitten tämä. Ja myöskin se on tässä mielenkiintoinen,
mielenkiintoista, että Elviksen äijää, siis tässä elokuvassa, Elviksen isää esittää Kurt Russellin oikea isä, Bing Russell. Ja niillä ei ole ehkä ihan kauhean paljon kohtauksia tässä jaettuna yhdessä, mutta ne mikä on aika hyviä. Ja tästä päästään aasinsiltaan siihen, että Juman kautta Kurt Russell näyttelee aivan sairaan hyvin Elvistä tässä. Että kaikki nämä niin kuin kävelytyylit ja maneerit ja siis tapa puhua, niin siis se vähän mitä mä Elvistä niin on nähnyt niin kuin jossain filmipätkissä tällainen. Se kyllä niin kuin, ainakin mut sai vakuuttuneeksi kyllä. Ja paitsi, että tässä leffassa käydään Elviksen musiikkiura, mistä se kaikista parhaiten tunnetaan läpi, niin tässä myös sivutaan vähän Elviksen filmiuraa. Eli Elvis esiintyi useissakin elokuvissa ja filmit oli Elvikselle tosi tärkeä juttu. Tämä oli semmoinen asia, mitä ei myöskään tiennyt, mutta hän halusi olla nimenomaan niin kuin, paitsi laulaja, mutta myös filmitähti. Ja kyllähän se niistä pääsi esiintymään sitten filmeissä vaikka kuinka paljon sitten. Mutta täytyy kyllä myöntää, että mä en ole yhtäkään vittu Elviksen filmiä katsonut. Siis jotenkin nämä aiheet niissä ja tää tapa, miten siis tämmönen musiikkielokuvia, niin mä en oo vaan jaksanut katsoa. Enkä mä nyt tämän elokuvan myötä nyt kamalasti innostunutkaan näitä hankkimaan käsiin. Vaikka mulla taitaa kyllä VHSillä taitaa muutama Elviksen filmi olla, mutta ei oo ihan vielä kerännyt katsomaan niitä. Semmonen asia, mikä tää elokuva kokonaan sivuttaa, minkä mä tässä opin, kun tein taustatyötä tätä videoa varten. Ann-Margaret niin oli yhdessä Elviksen kanssa elokuvassa näyttelemässä, ja tätä hahmoa ei ollenkaan esitellä tässä. Ja mun ymmärtääkseni superfilmitähti Ann-Margaret niin oli hyvinkin tärkeä ihminen Elviksen elämässä, ja siitähän epäiltiin sitten, että paneeko ne, ja onko ne mennessä naimisiin ja tämmöstä. Ja ymmärtääkseni vielä se, että tässä vaiheessa myös Priscilla oli jo asumassa täällä Gracelandissa, mutta ei sitten ilmeisesti ollut ainakaan on myönnetty, että olisi ollut mitään tämmöistä vispilän kauppaa sitten Ann-Margaretin kanssa, mikä on sinänsä kyllä harmi homma, koska se oli kyllä varsin vetävä lyyli siihen aikaan ja varmaan justiin Elviskin myös oli naisten mieleen sitten. Vaikka sanoin, että Kurt Russell näyttelee todella hyvin Elvistä tässä, niin hän ei kuitenkaan itse laula näitä biisiä, vaan semmonen jätkä kuin Ronnie McDowell oli se tyyppi, joka laulaa nämä biisit. Ja siitä huolimatta, niin täytyy sanoa, että Kurt Russell kuitenkin se vetää tosi hyvin nämä lavakohtaukset. Ja mä voin vaan kuvitella, kuinka vaikeeta on niin kuin saada näitä huulia synkkään sitten niin kuin siinä leikkauspöydässä, mutta kertaakaan mulla tässä elokuvaa katsellessa ei tullut semmoista fiilistä, että niin kuin, okei, nyt on kyllä niin kuin, nyt on ihan selvästi joku toinen äijä laulamassa ja huuli synkkää ihan miten sattuu. Tässä oli peräti 37 biisiä, oli tää Ronnie McDowell, oli äänettänyt yhdessä päivässä, ja siihen nähden niin täytyy sanoa, että niin kuin, ilmiömäinen veto kyllä niin kuin perkele sentään, siis todella ilmiömäinen. Siis on hyviä biisejä, legendaarisia biisejä ja jopa tämmönen Elvis-allergikkokin kuin mä, niin jopa vähän innostui vähän jammaileen siinä. Ja siis Elvis tosiaan, kun se on niin kuuluisa hahmo, sitä on niin paljon parodioitu vaikka kuinka monessa kertaa. Mulla tuli ihan elävästi mieleen elokuva Top Secret, eli se, missä Val Kilmer esittää, mikä on Zucker Abrams tuotanto 80-luvun puolivälistä, se screwball-komedia, niin tässä on kohtaus, missä Elvis laulaa saksalaisella oluthuoneella se Tutti frutti, oh Rudy, tutti frutti, oh Rudy, niin se toi niin elävästi mieleen ton Top Secretin kohtaus. Vielä jopa tämä biisivalinta on täsmälleen sama, että niin mä rupesin miettimään, onkohan nämä Zuckerit katsonut nimenomaan tämän elokuvan ja saanut siitä inspiraation siihen crazyin kohtaukseen, mikä siinä elokuvassa oli. Mutta Kurt Russellin elokuva Elvis-ura ei suinkaan rajoitu tähän yhteen elokuvaan, vaan tiesittekö sitä, että Kurt Russell kun oli lapsi tähtenä, niin hän on näytellyt Elviksen kanssa yhdessä elokuvassa. Se on semmonen kuin It Happened at the World's Fair vuodelta 1963, missä sitten Kurt Russell näyttelee jotain pikku vesseliä, pieni rooli, ja tää vesseli potkaisee Elvistä jalkaan. En todellakaan tiennyt tätä. Ja myös se, että tämähän jälkeen sitten Kurt Russell näytteli elokuvassa Forrest Gump.
Elviksen ääntä. Mä en tiedä, oliko se uncredited vai mitä, mutta tätä en tiennyt aikaisemmin. Ja sitten tietysti Kurt Russell esiintyi Elvis-imitaattorina elokuvassa 3000 Miles to Graceland vuodelta 2001, jossa sitten myös näyttelee toi Kevin Costner. Eli se on muuten hyvä filmi, suosittelen sitä kyllä. Toiset tykkää, toiset ei, mutta mielestäni se oli oikein mukivin menevä tämmönen kuvaotteinen action-elokuva. Filmin pituus oli 170 minuuttia, kun mä aloitin kattoon tätä, mä katsoin, että kauan tää kestää, mutta ei vittu, melkein 3 tuntia, aihe mikä ei juuri kiinnosta, mutta olin siinä mielessä yllättynyt, että tää imi sinänsä mukaansa, ja tää ei, sinänsä mä en valittanut, että tää tuntui liian pitkältä, vaan tää kyllä, ainakin meikäläisen piti mielenkiinnossaan, piti piihdeissään kyllä niin kuin ihan alusta loppuun asti, ja tämähän on julkaistu Suomessa DVDllä, ei ole VHS, mutta DVD on, ja sehän on kohtalaisen harvinainen se DVD, mutta mä tilasin oikein tätä ohjelmaa varten sitten tämän Shout Factorin Shout Select-sarjan julkaisun tästä elokuvasta. Tämä on A-koodilla lukittu, mutta tässä oli myös kommenttiraita, jossa on äänessä muun muassa tämä Ronnie McDowell, joka teki lauloi nämä biisit tähän elokuvaan. Niin ihan mukavaa jutustelua kyllä. Ja pieni making of puffi, missä nyt ei nyt kauheasti ollut kotiin kerrottavaa, joo. Mutta Elvis, ihan ok, ihan kiva kädenlämpöinen tällainen biografia-elokuva, ihan ok TV-elokuva. En mä tiedä, no siis jos sä oot tosi niin kuin hardcore John Carpenter-fani, kannattaa katsoa, siis ei tää nyt missään nimessä John Carpenterin paskimpia on, mutta niin kuin kiistatta justiin semmonen niin kuin sanoin outo lintu Carpenterin uralla, koska niin kuin, ei tässä ole mitään, niin kuin, ei tässä ole sinä mitään niin kuin Carpenterin niin kuin kädenjälkeä oikein nähtävissä, että tää olisi voinut olla oikeastaan kenen tahansa ohjaama, että niin kuin, jos joku olisi sanonut, että niin okei, tää on vaikka Mark L. Lesterin ohjaama, niin okei, se teki semmosenkin filmin sitten, joo. Mä annan Elvikselle kädenlämpöinen 3 tähteä, että ei vituttanut kun katsoin, mutta ei nyt mitään jäänyt sillain kamalasti kotio kerrottavaakaan kyllä. Hei, ootko sinä nähnyt Elviksen? Oletko sinä Elviksen fania? Pistä mulle kommentteja ja paina tykkää, jos tykkäät kuukauden Carpenterista. Minä kiitän, että jaksoit katsella tämänkin videon ja nyt toivotan sinulle oikein hyvää loppupäivää ja mene katsomaan tästä seuraavaa videota sitten Videospace-kanavalta. Kiitos! Lämpää, tutti frutti, oh Rudy, tutti frutti, oh Rudy, tutti frutti, oh Rudy. Lankkaanko munat? No lankkaan vaan. Thank you very much.